Rakas Heinämaan väki, kaikki jotka olette tulleet tänne rukoushuoneelle, minä sanon sydämestäni kiitokset siitä, että olen saanut tulla tänne rukoushuoneelle. Se on juuri niin kuin Pertti Laaksonen sanoi, että kun herra kapteeni komentaa, niin silloin kyllä ylikersantti tottelee. Mutta siinä on takana myös syvä ja pitkäaikainen ystävyys. Pertti Laaksosen ja minun välillä se on kestänyt kauan aikaa ja olen siitä hyvin kiitollinen. Ja uskon, että Orimattilassa monet ovat kiitollisia kaikesta siitä, mitä Pertti on niin Heinämaan kuin koko tämän Orimattilan hyväksi tehnyt. Kun katsoin tuota historiaa, ja Pertti on siitä jo vähän aikaisemminkin minulle kertonut, siis sitä kirjoitettua historiaa, niin oikeastaan aika erikoista, että melko pian, siis melkein 90 vuotta sitten, täällä Heinämaan rukoushuoneella on vierailut ensin evankeliumiyhdistyksen toiminnanjohtaja rovasti K.V. Tamminen. Niin kuin Pertti sanoi, hän on evankeliumiyhdistyksen puolesta ottanut tavallaan vastaan tämän rukoushuoneen. Minä en muista henkilökohtaisesti rovasti Tammisesta yhtään mitään, mutta tiedän hyvin sen, että hän on kastanut minut. Minä olen syntynyt lokakuussa 1944 ja rovasti Tamminen kastoi minut marraskuun 28. päivä 1944. Ja olen syvästi kiitollinen siitä, että olen saanut kuulla sen, kuka minut on kastanut. Se on tavallaan vakuutus siitä, että sillä kasteella on ollut koko minun elämääni suuri vaikutus. Mutta jo 10 vuotta ennen kuin minä synnyin, niin rovasti Tamminen oli siis täällä Heinämaan rukoushuoneella. Ajatelkaa vuosien kulumista ja miettikää, miten merkillistä on, että näin vanhat asiat yhtäkkiä voivat puhutella syvästi. No sitten kun olen katsonut näitä historian kirjoista paperille pantuja asioita, niin vuonna 1936, minä nyt yritän muistaa sen ulkoa, 1936 täällä Heinämaan rukoushuoneella vieraili evankeliumiyhdistyksen taloudenhoitaja. Ja hän oli nimeltään Vihtori Virta. Ja hän oli minun isoisäni. Siis talousdirektööri Vihtori Virta on vierailut Heinämaan rukoushuoneella vuonna 1936. Siis 8 vuotta ennen kuin minä synnyin. Hän oli silloin hiukan päälle 50 ikäinen mies. Hänen taustansa oli se, että hän oli syntynyt Mäntyharjulla, mutta tullut nuorena miehenä jo 1800-luvun loppupuolella Helsinkiin ja ollut puusepän hommissa. Hän oli hyvin taitava puuseppä ja oli monessa puusepän liikkeessä Helsingissä töissä. Oppi siellä paitsi ammattiasioita, niin oppi myös ruotsin kielen, koska monet puusepän verstaat olivat kaksikielisiä siihen aikaan. Ja hänen elämänsä kulki sitten evankeliumiyhdistyksen toimintaa siellä Helsingissä ja sieltä hän löysi sitten tulevan rouvansakin, siis minun isoäitini. Ja vuonna 1922 minun isoisästäni tuli evankeliumiyhdistyksen taloudenhoitaja. Olen vähän ihmetellyt sitä, että kuinka puuseppä valittiin taloudenhoitajaksi. Mutta isoisä varmasti oli monissa käytännön asioissa niin tarkka ja huolellinen raha-asioissakin, että hänelle uskottiin tämä aika vaativa tehtävä. Isoisä kuoli sitten vuonna 1950, minä olin silloin 6-vuotias. Minä en nyt kerro tästä isoisän historiasta kovin paljon enempää, mutta kerron sen, minkä vuoksi tämä Sionin kanteleen laulu Joka aamu on armo uus on ollut minulle niin tärkeä.
1940-luvulla meidän perhe asui, siis minun isäni ja minun äitini ja minä ja mun nuorempi veljeni, me asuimme evankeliumiyhdistyksen talossa. Ja siinä samassa talossa minä joka aamu yhtä aikaa aikaisin heräsin isoisän kanssa. Minä en tiedä mitä varten isoisä heräsi kovin aikaisin, mutta minä jostain syystä samaan aikaan nousin ylös ja niin oli, että kun monet muut vielä huushollissa nukkuivat, niin vanha isoisä ja pikkupoika olivat yhtä aikaa keittiössä. Ja siellä keittiössä isoisä joka aamu lauloi tämän Sionin kanteleen laulun. Joka aamu on armo uusi. Muistan sen hyvin tarkkaan. Vähän ihmettelin, että mitä varten isoisä nyt tuota laulua joka kerta. Eikö se olisi mielikuvituksessa vähän varaa, että olisi hiukan vaihtelua. Mutta hän lauloi aina sitä samaa laulua. Kovin paljon en muuta muista. Sen muistan, että isoisä semmoisella pannulla paahtoi kahvipapuja ja hän oli hyvin innokas kahvinjuoja. Sodan jälkeen ei kovin paljon kahvia saanut, mutta isoisällä oli Amerikassa evankelisia ystäviä, jotka lähettivät hänelle postipaketissa kahvia. Ja niin isoisän aamut alkoivat kahvijuonnilla ja tällä Sionin kanteleen lauluilla joka aamu on armoisuus. Sitten kului pitkän aikaa, isoisä kuoli ja minä vähitellen aloin saada tietoja enemmän siitä isoisän omasta historiasta. Ja joskus olin varmaan sitten jo aikuinen mies, kun kuulin sen, minkälainen isoisän elämä oli ollut 1910-luvulla, silloin kun hän oli 30 ikäinen. Hän oli mennyt naimisiin ja saanut 2 tytärtä. Toisen nimi oli Lea ja toisen nimi oli Taimi. Mutta kumpikin näistä tyttäristä sairastui vakavasti, niin kuin siihen aikaan sanottiin sokeritautiin. Me nykyään sanomme diabetekseen. Ja kaikki te varmaan tiedätte, että siihen aikaan sokeritaudin hoito oli paljon alkeellisempaa kuin nykyään. Ja se oli käytännössä näiden 2 pienen tytön osalta, se oli tappava tauti. Siihen ei löytynyt mitään apua. Nykyäänhän se pystytään hoitamaan aika hyvin ja itse asiassa paljon yksinkertaisemmin. Ja niin kävi, että nämä molemmat pienet tytöt, Lea ja Taimi, toinen 4 vuoden ikäisenä ja toinen 7 vuoden ikäisenä, kuolivat isoisän syliin. Isoisän syliin. Ajatelkaa, miltä tuntuu isästä, joka pitää pientä lasta sylissä, eikä voi tehdä mitään, eivätkä lääkärit voi tehdä mitään, ja lapsi menehtyy. Ja silloin minä aloin ymmärtää, mitä tämä Sionin kanteleen laulu isoisälle tarkoitti. Joka aamu on armo uusi. Miksi huolta siis kantaa? Minä olen aivan varma siitä, että isoisä, joka oli herkkä ja viisas mies, hän joka aamu muisti niitä 2 tytärtänsä. Minä lauloin isoisän kanssa tätä laulua 40-luvun lopulla, mutta hän muisti 1910-luvun, jolloin ne tytöt olivat menehtyneet. Ja luulen, että tämä laulu oli jonkinlainen vastalääke niihin huoliin ja siihen murheeseen, siihen suruun, mitä hän kantoi koko elämänsä ajan. Joka aamu on armo uusi. Miksi huolta siis kantaa? Hän lauloi paitsi sitä laulua, niin hän lauloi sitä myös itsellensä. Hänellä olivat ne huolet, joita tyttärien menettäminen merkitsi. Ja sen vastalääkkeeksi hän lauloi, joka aamu on armo uusi.
harvoja opetuksia, joita minä isoisästä muistan. Ei hän minulle koskaan kertonut, mitä ne hänen huolensa ovat. Vasta jälkikäteen minä ymmärsin, miten paljon huolia hänellä oli. Totta kai hän oli muitakin huolia. Hän sairastui 40-luvulla, oli sairaalassa hoidettavana ja lopulta kuoli sitten vatsasyöpään. Hänellä oli paljon huolia evankeliumiyhdistyksen toiminnan suhteen. Ensimmäisenä talvisodan päivänä pommi putosi siihen Lutherkirkkoon, joka on aivan Kampintorin vieressä. Meidän asuntomme tai silloinen isoisän asunto oli aivan samassa talossa. Hänen kotinsa säästyi, mutta se rukoushuone tai se Lutherkirkko tuhoutui. Ja voitte kuvitella, minkälainen huoli on taloudenhoitajalla, että se kirkko voitaisiin sodan aikana rakentaa jo uudelleen, paikata sen katto ja tuhota ne tuhoutuneet seinät. Ei siihen aikaan ollut sillä tavalla rakennusmateriaalia saatavissa kuin nykyään. Hänellä oli huoli evankeliumiyhdistyksen työntekijöistä, millä tavalla he, paitsi Suomessa, niin ulkomailla, Japanissa, miten he selviävät sodan aikana siellä. Lukuisia huolia isoisä kantoi. Ja siihen hänen vastalääkkeensä oli, joka aamu on armo uusi. Joka ikinen aamu armo on uusi. Ja luulen, että jotain isoisän rauhallisuudesta ja levollisuudesta selittyy sille, että hänellä oli luottamus siihen, että Jumala antaa armonsa joka aamu. Mä luulen, että tämä laulu voi olla myös meidän aikanamme, meillekin suuri lohdutus ja varmuus siitä, että me emme tässä maailmassa ole yksin, vaan niin kuin nämä kauniit tytöt, nuoret naiset lauloivat, Jumalan kämmenellä ei pelkää ihminen. Sehän on oikeastaan sama ajatus. Joka aamu on armo uusi, Jumalan kämmenellä ihminen ei pelkää. Kyllä meillä on myös tosi paljon huolia. Luulen, että monet ihmiset, jotka kantavat huolta terveydestä tai sairaudesta, sekä omastansa että lähimmäisten sairauksista, pelkäävät, että saadaanko niitä parannetuksi. Monet ihmiset kantavat yksinäisyyden huolia. Ystäviä ei enää ole samalla tavalla kuin aikaisemmin. Monet ihmiset kantavat huolta maailman rauhasta. Me ihmiset, suomalaiset, emme voi kovin paljon sen eteen tehdä, mutta huolta se tuottaa meille. En minä nyt ryhdy luettelemaan näitä huolia tämän enempää. Kyllä te jokainen tiedätte, minkälaisia huolia te itse, teidän ystävänne, teidän sukulaisenne, teidän läheisenne, teidän lapsenne, teidän sisarenne ja veljenne, minkälaisia huolia he kantavat. Ja kaikille meille huolien kantajalle on tärkeää tämä laulu. Joka aamu on armo uusi. Sehän ei siis merkitse sitä, että Jumala jotenkin pyyhkisi kaikki huolet pois. Eivät ne häviä aina meidän elämästämme. Mutta niiden huolien keskelle Jumala tuo sen armonsa. Ja silloin ne huolet asettuvat aivan kuin toiseen valoon. Niiden keskellä jaksaminen tulee helpommaksi, kun muistaa, että Jumalan kämmenellä ja Jumalan armo on joka aamu uusi. Täällä historiassa kerrotaan, että se minun isäni Vihtori Virta on käynyt aika monta kertaa täällä. Siellä lukee V. Virta. Se on tämä talousdirektori Vihtori Virta. Ja hänen almanakassaan, jota minä olen myöhemmin katsellut, on merkintä, että Heinämaan rukoushuone, sinä ja sinä päivänä. Joskus hän on pannut jonkun raamatun kohdankin siihen, luultavasti sen perusteella, mitä hän on
joko täällä kuullut tai sitten itse puhunut. On kummallista seistä tällä paikalla, tällä samalla paikalla, jossa minun isoisäni melkein 90 ja sitten myöhemmin 80 vuotta sitten seisoivat ja puhuivat. Myöhemmin sitten 40-luvulla minun isäni Lauri Huovinenkin kävi täällä rukoushuoneella ja hänenkin nimensä löytyy Heinämaan rukoushuoneen historiakirjoista. Näitä isoisän ja oman isäni saarnoja, niistä minä en oikein tiedä yhtään mitään, mutta tämän yhden laulun minä kyllä muistan. Ja joskus on, rakkaat ystävät, sillä tavalla, että kirkon menoissa tai rukoushuoneella tai seuroissa tai evankeliumijuhlissa me saatamme muistaa yhden laulun paremmin kuin niiden pappien saarnat. Mä oon joskus ajatellut, että meidän pappien saarnat, ne kyllä unohtuu, mutta ne laulut, tämä on tärkeä sana kanttorille ja laulajille, ne jäävät mieleen. Ja ne lohduttavat elämän aikana usein paljon enemmän kuin pitkät saarnat ja puheet. Ja sen vuoksi laulut ovat niin kovin tärkeitä. Minäpä kerron teille vielä yhden ystäväni kohtalon. Minulla oli ja on hyvä ystävä, joka 10 vuotta sitten 46 vuoden ikäisenä sai raskaan aivoverenvuodon. Joutui sairaalaan ja häntä leikattiin 8 tuntia. Ja hänen elämänsä voitiin pelastaa, mutta sille ei voitu mitään, että hän menetti puhekykynsä. Hän ei pysty puhumaan enää mitään. Sanoja ei vain tule. Kun olen käynyt hänen luonaan katsomassa häntä, niin hän kyllä käsillänsä sanoo, onko hän samaa mieltä minun kanssani vai ei. Jos hän on samaa mieltä mun kanssani, niin hän nostaa peukalon. Hän siis ymmärtää paljon. Hän lukee päivälehtiäkin ja seuraa televisiota. Mutta ainoa, millä hän reagoi, on se, että hän nostaa peukalon. Ja joskus käy niin, että hän on minun kanssani eri mieltä ja osoittaa peukaloa alaspäin. Ja silloin on minun parasta vaan totella, että nyt ei tainnut mennä ihan oikeaan suuntaan. Hänellä on ruumiin voimiakin. Toinen käsi on vähän halvaantunut, mutta toinen käsi on säilyttänyt voimansa ja siitä on ollut seurauksena, että se toinen voimansa säilyttänyt käsi pysyy aika vahvana. Ja siitä on tullut jopa vielä vahvempi kuin mitä se oli hän ennen sitä sairastumista. Meillä on ollut joskus tapana, että me istumme kahvipöydässä toisiamme vastakkain. Hän on sillä toisella puolella ja minä olen tällä. Hän juo kyllä kahvikupista kahvia ja minä juon kahvia ja sitten mun kahvit on juotu. Minä kysyn, että väännettäisikö vähän kättä? Ja sitten me panemme molemmat käden kyynärpään siihen pöydälle. Tartumme toisiamme kämmenestä ja yritämme vääntää sen naapurin käden alas. Kyllähän te olette varmaan kädenvääntöä harrastaneet. Onko tytötkin joskus harrastanut kädenvääntöä? Joo. Ja siinä käy sillä tavalla, että tämä kaveri, joka ei puhu mitään, niin hänellä on voimakkaampi käsi kuin minulla. Ja hän ei kovin usein minua halua voittaa siitä syystä, että hän on niin kohtelias mies, ettei hän saata niin vanhaa miestä häpeää. Mutta jos hän haluaisi, niin hän joka kerran voittaisi minua. Hän ei puhu mitään. Sitten kun minä lähden pois hänen luotaan, niin minä kysyn, että laulettaisiko se laulu. Ja meillä on tullut tavaksi laulaa lähtölaulu. Tule kanssani, Herra Jeesus. Te tunnette sen laulun. Se on virsikirjassa 548.
Se on muuten seuraava virsi, silloin 547 on tämä joka aamu on armo uusi. 548 on tämä laulu, tule kanssani Herra Jeesus. Ja kun minä aloitan sen laulun, niin tämä minun ystäväni laulaa niin, että sävel kuuluu ja niin, että sanatkin tulevat hänen suustansa. Ja se on käsittämätön juttu, että politiikasta tai maailmanmenosta tai mielipiteistä hän ei pysty sanomaan suullansa mitään. Mutta kun tulee tämä hengellinen laulu, niin hän laulaa niin, että minä kuulen hänen sanansa ja ne menee aivan oikein ne sanat. Ja minä olen ajatellut, että no, kyllä on merkillinen voima lauluissa ja tässä hengellisessä laulussa. No, lääkärit kyllä pystyy miettimään sitä, että onko niin, että musiikin keskus ja laulujen sanat ovat eri puolilla aivolohkoja kuin tavallinen puhe. No, minä en osaa vastata siihen, että onko näin, mutta tätä on paljon lääkäritkin tutkinut ja miettinyt. Ja minä annan lääkäreille sen luvan, että he tietävät sen paremmin kuin minä. Minulle riittää se, että tämä hengellinen laulu pysyy tämän ystäväni mielessä, sydämessä ja suussa. Ja sen vuoksi mä ajattelen niin, että nämä laulut on niin kovin tärkeitä. Olette varmaan pannut senkin mieleen, että havainneet sen, että kun ihmisen elämä tulee loppuvaiheeseen ja hän ei enää jaksa puhua kovin paljon, niin hänen lähellänsä ei ole niin tärkeää, mitä me puhumme tai höpötämme tai kerromme, puhumme, vaan se, että me laulamme. Ja mielellään kaikkein tutuimpia lauluja. Niitä, jotka juontavat historiansa sieltä aivan lapsuudesta tai menneisyydestä. Minä luulen, että Suomen maassa on paljon sellaisia raavaita miehiäkin, jotka muistavat äidin iltalaulun. Levolle lasken luojani, tai niin kuin se on nykyään, ilta on tullut luojani. Ja on varmasti käynyt niin, että se mitä äiti on iltana laulanut lapsille sängyn vieressä, sen miehet muistavat 80 vuoden jälkeen. Kaiken maailman muut renkutukset ovat elämän aikana unohtuneet, mutta se äidin iltalaulu ja iltarukous, se kantaa läpi koko elämän. Ja sen vuoksi tällaiset muistot, joka aamu on armo uusi. Ne ovat minullekin tärkeitä 40-luvulta alkaen tähän päivään asti. Ja uskon myös, että sellainen laulu kuin Jumalan kämmenellä ei pelkää ihminen. Sen te, arvoisat naiset, rakkaat tytöt, sen te muistatte koko elämänne ajan. Olisi kovin kiva, että teidän vanhempanne ja ystävänne panisivat mieleen sen, että 20. päivä elokuuta 2023 te olette laulaneet Heinämaan rukoushuoneella Jumalan kämmenellä ei pelkää ihminen. Ja sitten kun teistä tulee vähän vanhempia, sitten kun te olette 120-vuotiaita, niin sitten te muistelette sitä, että Heinämaan rukoushuoneella me laulamme sitä laulua. Tällaisilla ajatuksilla hengellisten laulujen merkityksestä halusin teitä rakas Heinämaan väki tervehtiä ja vielä kerran kiitos siitä, että olen saanut tulla tänne.